Anne Koskinen ja tuun Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksesta ja toimin siellä tarkastajana. Agrologin työ on ollut haastavaa ja vaihtelevaa. Ja näkee paljon asiakkaita, ainakin minä tässä omassa työssäni. Ja näkee myöskin Pohjois-Pohjanmaata hyvin laajalti. Eli mä toimin tarkastajana ja tarkastan maatiloja, että he ovat viljelleet peltojaan sillä lailla, kun he ovat tukihakemuksellaan niitä ilmoittanut, ja myöskin käyn välillä eläimiä valvomassa. Eli tarkastan, että siellä navetassa on ne eläimet, jotka viljelijä on ilmoittanut tukihakemuksellaan. Ja myöskin sitten erilaisia asiakirjoja, joita näihin tukien hakuun liittyy, niin tarkastan myös. Työviikot koostuu oikeastaan sillä lailla, että on pari toimistopäivää ja yleensä semmoinen 2-3 maastopäivää, että vähän vaihtelee. Mun työssäni on parasta tietenkin asiakkaat ja se, että pääsee näkemään erilaisia maatiloja, kuinka niitä hoidetaan. Ja sitten myöskin ulkoilma ehdottomasti. Kyllä voisin suositella agrologin koulutusta. Tietääkseni agrologien työllisyystilanne on kuitenkin kohtuu hyvä tällä hetkellä ja on erilaisia työvaihtoehtoja ja työmahdollisuuksia. Että kaikkien ei tarvitse kuitenkaan alkaa maanviljelijäksi agrologin tutkinnon suorittaa. Muutakin vaihtoehtoja löytyy.